poika oli sitä mieltä, että kokeillaan kaikki tai ei mitään. Emil Virtanen, pojalta kysytty sieltä oikein, että otetaanko. No tää on hieno hetki nyt sitten. Tää on hieno hetki, ei muuta kuin auto käyntiä. Mä ainakin tsemppaan Virtasta, se on hyvä. Tulos tai ulos, alkuerä kakkonen. Tässä ei kummiskaan pisteitä vielä jaeta. Tässä voi tehdä todella hyvän nousu, finaalipaikkaa. Paalupaikalta lähtemään siihen, niin se on hieno. Virtanen Slikseel numero yksi, energy-kuljettaja. Uskomaton veto, uskomaton veto. All right. No niin, Aleksi on saatu myöskin tänne. Mikä siellä oli meininki ja tunnelma? Tilanne oli käsin kosketeltavissa ja ai että on mukava katsoa tällaista dramatiikkaa. Niin kuin olen puhunut, tämä viikonloppu tarjoaa ainoa rohkea. On tuolla itse asiassa, sanotaan aika häntä päässä tällä hetkellä sadekisassa. Numero yksi, Emil Virtanen. 16. Eli hävittävää ei ole, paljon on voitettavaa. Ja nyt katsotaan, miten rohkea nuori mies. Ongelmaksi Virtaselle tulee se, että jos haluaa ohi, niin tilanne se, että joutuu tuolle märälle. Ja sitä kautta voi lähteä tuo KF6-luokan auto todella pitkälle tuon nurmikolle. Mutta nyt seurataan. Kaksikko virolainen, kaikki muut sadekelirenkailla, paitsi numero yksi Emil Virtanen siellä 16. Ja rata kuivaa, rata on kuiva ja siellä mietitään, että mitähän tässä oikein tuli tehtyä. Täällä on myöskin videoporukan kanssa täällä torneissa niin arvottu ja spekuloitu sitä, että kuka sen vaihdon tekee ensimmäisenä ja minkälaista ajolinjaa sillä sitten saadaan. Onko se nyt se taktinen veto tähän väliin? Onko Emil Virtanen nyt sitten tehnyt tämän loistavan taktiikan vaihtanut sinne kuivan kelin rengasta ja nyt lähdetään liikkeelle kärjessä? Kalmeet ottaa kärkipaikan ja virolainen kaksikko jälleen liimautuu siihen kärkeen ja lähtee siellä itse asiassa. Onko Rimmo Kanabik, mikä Rimmo ottaa sieltä itselleen toisen kärkipaikan? Kyllä, kyllä ottaa siitä. Jättää Jan Kalmeetin kylmästi toiseksi. Ja nyt myöskin lähtee Tommi Savolainen, jos oikein katson, niin sitä paikkaa tuolta hakemaan. Virtanen on pulassa tuossa keskivaiheella vielä koko ajan tuossa erittäin liukkaita kohtia. Tekee sellaista pientä junaa. Nyt katsotaan, mistä Virtanen on rakenneltu. Rata paranee koko ajan. Virheitä ei saa tehdä. Katsotaan, Emil Virtanen siellä jää vähän siitä niin, mutta nyt katsotaan, pysyykö nuori mies radalla. Virolainen kuljettaja. Kadabik Rimmo johtaa. Ja sitten katsotaan Kalmeet kakkonen. Savolainen kolmantena hienosti. Jakka Virtanen tulee sieltä, numero yksi kääntyy, siinä menee juuri maalilinjan yli ja nyt katsotaan Virtasen tilannetta. Hän on tippunut siitä sijalle 20, eli lähti sieltä 16, tippunut 4 sijaa, mutta nyt hän saa homman menemään. Siellä joku menee todella pitkälle tuonne kuusikkoon, on kunnossa, mutta menihän pitkälle. Tässä on Virtasen pahat paikat, nämä on aivan täällä takana aivan märät vielä nämä paikat. Siinä Virtanen jää pahasti, mutta sitten kun tullaan stadion osuudelta vähän sinne yleisön eteen ja tähän pääsuoralle, niin aletaan sitten rata kuivumaan. Eli
Puoli rataa Virtanen aivan pulassa. Ja kyllä tässä huomaa varsinkin pääsuoralle, kun tulee tähän lähtösuoralle ja tuonne viimeisiin takamutkiin, niin aivan kuivaa laikkua näkyy tuolla todella paljon, että Virtanen on siellä sitten taas aivan omiaan. Tuollakin näyttää pusikossa olevan kuljettaja aivan kunnossa. Kyllä, ei mitään hätää. Nyt seurataan sitten, päästään takaisin radalle ja katsotaan, mitä täällä tapahtuu. No Virtanen saanut kilpakumppanit kiinni. Siellä rupeaa autot luistamaan, kun rupeaa olemaan sen verran kuumat nuo sanekkelin renkaat. Ja Virtanen tulee ja menee siitä kaverin ohi. Nyt ollaan pahasti siellä märällä linjalla. Nuorukainen pitää auton käsissä, mutta ei pääse nousemaan tällä hetkellä vielä sen paremmille sijoille. Niin, nyt lähti mikkikin päälle. Hyvin näkee noissa suorilla, missä on kuivaa. Aivan eri pito. Aivan erilainen pito, mitä muilla Virtasella tuolla kuivemman kelin renkaassa, joten märällä hän on pienissä ongelmissa, mutta kuivalla näkee selkeästi, kuinka pitoa sieltä löytyy ja vähän saa kovempaa vauhtia kuin muut. Loistava taktiikka, pakko kyllä myöntää. Rohkea veto, rohkea veto. Katsotaan, mihin se riittää. Tällä hetkellä numero 102 johtaa tätä kilpailua. Rimmo Kadapik, Estonia, Jan Kalmeet siinä kakkosena. Ja siellä porukka hakee koko ajan viilennystä renkaille. No niin, nyt on sitten radan takanakin alkaa kuivumaan ja se näkyy Virtaselle. Virtanen on nyt nopeimpia kavereita tällä hetkellä radalla ja ainoa sliksi mies. Ja katsotaan kohta taulua, siellä kaverit tulevat selkä edellä tällä hetkellä vastaan. Nyt on se Virtasen, Emil Virtasen hetki, eli nyt on pakko ruveta poimimaan kavereita. Virtanen siellä kääntyy juuri oikealle, siellä tullaan siihen parfermeen alueen eteen. Näin numero yksi ottaa nappaa yhden tien siitä ja lähtee haistelemaan seuraavaa kaveria. Eli nyt on Virtasen ajat. Nyt on Virtasen hetki. Kärkeen ei kyllä pysty nousemaan, koska siellä on Kalmeet, Kadapik, kumppanit, Savolainen vetänyt sellaista kaulaa jo. Numero 117 on siellä myös hienosti. Ja hän ei minun taulussa. Hän on Robin Särk. Tekee hyvää työtä. Täällä katsomassa kannustetaan kilpatovereita ja näytetään peukkua, että anna mennä vaan. Katoppa Harri, Virtanen menee maalilinna yli yksi ja siinä on sellainen 7 kaveria edessä, eli Virtanen lähtee samantien ohi suoralla. Nätisti saa vauhtia kelattua ja pääsee heittämällä. Ei tarvitse kuin vaan lentää ohi suorastaan. Siellä Jiri Mynttinen jäi nyt Virtasen selän taakse tässä hommassa. Nyt katsotaan, minkälainen veto tulee olemaan. Virtasella siellä jää kaveria taakse ja Virtanen aika ajoin siellä 16. Ja mikäli noustaan tästä 16 parhaan joukkoon, niin se taktiikka on ollut hyvä. Äsken oltiin siellä 20, koska alussa oli vähän märempää, mutta nyt on mahdollisuus. Onko jopa 10 sakkiin tässä nopeasti, kun lasketaan? Kyllä on pakko sanoa, että Emil Virtasella on tällä hetkellä kyllä niin sanottu buuki päällä, koska uusi vaihe on löytynyt. Siellä 3 autoa rinnakkain, Virtanen haistaa tässä oman mahdollisuutensa. Lähtee sisään ja lähtee aivan 2 autoa yhdessä mutkassa siitä ja Virtanen lähtee siitä. Nyt vaan hana hauki vaan ja sieltä tullaan. Mertsalmi on seuraavaksi numero 36 siinä ja Virtanen nousi yhdellä kierroksella 5 auton ohi, eli kyllä siellä voi iskä kyllä taputtaa. Kyllä tämä taktiikka puree ihan selkeästi. Voi kyllä antaa iskä siinä Emil Virtaselle yhden jätskin sitten illalla, jos nuori mies uskasi yksin ottaa tällaisen riskin. Aika ajoissa siellä 16, nyt siellä jo koputtelemassa siellä 11 ja 10 sakki Virtanen tänään. Kakkosalkuerässä tekisi hyvää tuohon
sitten finaaliin, mutta tämän päivän tällä hetkellä kakkoserä The Man on numero 102. Hän on totta kai Virosta Rimo Kadapik ja kakkonen Kalmeet siinä, niin ja Savolainen joutuu taistelemaan. Savolainen joutuu taistelemaan, koska sieltä nyt tulee särkkiä kumppani. Virtanen napsii siellä lisää panakkaa, nostaa itsensä kohta yhdenneksi toista. Jos aivan oikein katsotaan, nyt jännitetään mitä tapahtuu, kun tullaan tähän lähtösuoralle. Ei löydä valitettavasti paikkaa sieltä, mutta kyllä vauhtia piisaa ohi tällä erosmiehellä. Mertsalmesta mennään ohi, että heittää. Ja nyt on Virtanen jo siellä 11, eli hieno riski, hieno riski. Tuolla puolivälissä voi tehdä noita riskejä, ottaa taktiikan muutoksia. Eli jos on mennyt aika ajot pipariksi tai muuta, niin ei siellä enää niin paljon hävittävää oli. Eli nyt tällä hetkellä tuo riskiotto näyttää kyllä hyvältä. Kyllä pienet uploadit voi sinne varikkotiimille myöskin antaa, että siellä on renkaat saatu vaihettua. Ja nyt alkaa nähtävästi jo lippumieskin siirtyä pikkuhiljaa tuohon omalle paikalleen. Ja päästään sitten, saadaan tämäkin alkuerä maaliin. Virtanen tulee siitä, lähtee vielä vetämään auto numero 18 on nyt seuraavaksi. Ja Virtanen nousee jo kympin nippuun siinä. Herra jestas, mikä nousu. No tämä kyllä kova äijä, ei voi muuta sanoa. Siellä lähtee Virtanen heti hakemaan seuraavaa autoa. 62 on pulassa ja ohi. Sinne tunkee Virtanen väkisin. Katsokaa tätä nuorta miestä. Iskä kysyy, laitetaanko sliksit. Ja Virtanen sanoi, iskä, laita. Ja tässä on tulos. Todella upea suoritus kyllä tähän asti. Ja sieltä viimeiselle kierrokselle, siellä on seuraava kaveri, tulee selkä edellä vastaan. Virtanen tekee huimaa nousua. Savolainen tippuu. Savolaisella rupeaa renkaat luistamaan, ja tää tulee muuten kalliiksi myös monelle. Siinä menee hyvät saderenkaat varmasti tänään aika pahasti pilalle. Se on juuri näin, mutta tässä tulee uskomaton herrasmies. Emil Virtanen nostaa itsensä kokonaisuudessaan ja yhdeksänneksi. Lähteekö vielä? Ei varmaan hakemaan. Enää kerkeä, enää mutta kympin nippu. Loistava suoritus. Nyt auto vaan siellä radalla ja viimeisellä kierroksella homma toimii, niin ei muuta kuin ohi vaan. Virolaisten ylivoimaa ei kukaan pysty viemään. Siellä Rimo Kadavik ottaa voiton. Jan Kalmeet toinen. Ja sitten katsotaan, kuka sieltä tulee kolmanneksi. Robin Särk ottaa kolmas paikan ja siellä taistellaan vielä nelospaikalta. Numero 278, Jana Ralmaan ottaa siinä nelospaikan, mutta tämän erän suvereeni, rohkea nuori mies, Emil Virtanen ykkösenä siinä, siellä 9. Oli ihan rohkea nuori mies. Ei moni olisi uskaltanut tehdä tota liikaa. Ei varmasti siinä. Ensimmäinen rohkea nyt siellä varmaan pilttuissa käydään pientä neuvottelua, että vaihtaako loputkin renkaat. Kyllä nyt melkein kannattaa. Kyllä täällä sen verran laikkua on ja tämä rata on aika lähelle kuivaa. Ja tässä nähtiin kyllä loistava taktiikka. Rohkea nuori mies. Ei voi muuta sanoa. Siinä sitten Emil Virtanen hoiti. Näytti siinä sitten muille, että mitä voi tehdä. Ja se oli hyvä riski. Oltiin siellä puolivälissä, jos oltaisiin oltu kärjessä se riskin. Määrä olisi ollut ehkä liian iso ja se tippumisen mahdollisuus olisi ollut, mutta juuri se paikka siellä puolen välin jälkeen Emil Virtanen aika-ajoissa, niin ei siinä ole mitään muuta tekemistä kuin riskin paikka ja sinne vaan iso hatunnosto Emilille ja taustajoukelle, että uskalsi tämän riskin tehdä ja siinä on sitten tulos. Se on juuri näin. Pitää ostaa silinteri, niin voi nostaa täällä kunniakkaasti tämän hattu. X30-lippistä, virallista lippistä nostellaan täällä selostamossa, mutta tuo virolaista ylivoimaa tässä KF6-luokasta, sitä ei tällä hetkellä kukaan pysty pesemään. Ja nyt on sitten mietinnän paikka siellä, kun rata kuivuu. Onko se niin, että meitä löytyy heittää tässä sitten seuraava kaveri sinne?